Moikka! Tänään on syysmyyjäispäivä. Me ollaan tässä menossa syyskauppaan ja mä laitoin esteradat valmiiksi. Tänään on myös pari kisaluokkaa nimittäin. Joo, kello alkaa olla kohta varttia vaille, milloin ihmisiä saattaa alkaa tulla, joten mennään kauppaan tästä valmiiksi. Tässä olisi viimeisiä varusteita kauppaan myyntiin. Eilen sato ja yölläkin on satanut, mutta nyt on kivan poutasta. Toivottavasti se jatkuu. Pitäis kai jatkuakin. Mennään ensin avaamaan tallit. Eli mikä se nimi oli? Mitä tosi hienoa, että on tuolta. Ajattelin, että niin paljon löytyy sun kautta. Nyt mennään kohta. Okei. Mutta katsotaan, että sä jotain. Oli tosi hyvä. Thank you.
Nämä kaikki kirjeet tuli tänään kisoista. Kiitos paljon kaikille. Mä avaan nää tässä videolla. Iso kiitos kaikille syysmyyjäisissä käyneille ja kisaajille. Teitä oli ihan ennätysmäärä tänään paikalla. Seuraava myyjäispäivä onkin ihan just tulossa, eli joulumyyjäiset, ne on 9. päivä joulukuuta lauantaina kello 11-2. Ne on ihan samalla periaatteella kuin syysmyyjäisetkin, eli siellä on myös nämä 3 kisaluokkaa sekä sitten kauppa auki koko ajan. Seminan talleihin voi myös käydä tutustumassa ja heppoja kokeilla. Ja sitten kisojen loputtua voi myös kokeilla esterataa. Jos haluat tietää joulumyyjäisistä tarkemmin, niin niistä on linkki tuossa videon kuvauksessa alla. Kiitos paljon kun katsoit taas videon ja nähdään ensi videossa. Moikka!